muistuu se kotimieleen usean kerran päivässä. Mutta nyt on meidät erotettu toisistamme kuin lintu poikasistaan vähäksi aikaa. Niin kuin pääskyset palaavat kesän tullessa, niin mekin palaamme talven tullen kotiseutulle. Minusta tuntuu aivan uskomattomalta, että sota tulee. Elä rauhallista elämää, vaikka tämä aika kuohuu. Me koitamme pitää puolemme, joshan se sellaiseksi menee. Me lähdetään kohta kohti vihollisen rajaa. Terveisiä paljon, rakas. Mie ootan siuta aina. Herää jo.